Mä kuvailen lyhyesti kokemukseni mun kognitiivisesta psykoterapiasta ja miksi siitä ei ollut mulle mitään apua eikä hyötyä. Vaikka mulla oli tosi mukava terapeutti, mä koin, että hän oli ihan lämmin ja meillä oli ihan hyvä suhde. Hän kuunteli mua ja kuuli mitä mä puhun. Mä pidin häntä ammattitaitoisena. Mä kävin vuoden terapiassa kerran viikossa ja mä sain siellä kaataa, itkeä ja puhuttiin tunteista. Tosi paljon puhuttiin. Tehtiin kysymyksiä, tehtiin vastauksia, toimintasuunnitelmia, harjoituksia. Ja mä pääsin näyttämään siellä mun itsereflektio-taitojani ja sitä, että miten paljon mä teen semmoisia listoja ja kirjoituksia. Ja mulla on vihkot täynnä mun tunteita ja tämmöisiä toimintamalleja, että mietittiin, että miten mä teen ja miten mä voisin tehdä toisin jotain asioita. Ja tämmöisiä mä oon aina tehnyt, että mun suorittaja-osa sai siellä terapiassa tosi paljon kehuja, että miten hyvin mä osaan suunnitella elämää ja asioita. Ja myöskin sitten tämä miellyttäjä, kun mä yritin olla kauheasti terapeutille mieliksi ja osoittaa, miten taitava mä olen, niin tämä mun taitava sai tosi paljon kehuja siellä terapiassa. Ja sitten tämä mun uhri minussa sai valtavasti silitystä ja ymmärrystä, kun mä näin paljon teen. Ja mä uuvun ja väsyn ja mä en jaksa taistella. Niin sitten mä sain niin kun itkeä ja olla silitettävänä ja ymmärrettävänä siellä. Ja joo, vaikka miten tehtiin suunnitelmia ja puhuttiin koko ajan mun tunteista, niin siellä ei päästy ollenkaan sinne mun niinku juurille, sinne mun alitajuntaan, missä hermosto päättää kaiken tämän ohi koko ajan, mitä mä seuraavaksi teen. Niin kaikki nämä mun paperit ja suunnitelmat ja harjoitukset ja muut, niin ne jäi semmoisella täysin niin kuin järjen tasolle niin kuin suoritettaviksi asioiksi tähän hetkeen. Mutta ne on harjoituksia, joita mä koitan tehdä arjessa, mutta ei ne ei koskaan saapunut mihinkään perille asti, koska ne ei voi ohittaa se päätös sitä, mitä mun hermosto vaatii ja ne mun asetukset siellä pohjalla. Ja tämä jäi todella vaan auttamaan just siihen hetkeen, että mulla oli joku paikka, mihin mä menen kaatamaan, mihin mä menen kaatumaan ja itkemään sitä, että mä en jaksa. Ja sitten mä sain paperille kirjoitettua taas uutta suunnitelmaa, mitä mä oon aina koittanut muutenkin tehdä, kirjoittaa päiväkirjaan, että mitä mä tekisin toisin. Niin sitä siellä saatiin käydä läpi. Tehtiin 1,000,000 eri kysymystä ja 1,000,000 eri vastausta. Ja mä kyllä suoriuduin todella hyvin. Ja sitten kun terapia lakkasi, niin mä vaan kaaduin. Mä kaaduin, koska mikä ei muuttunut. Ja mä jäin jotenkin semmoisen ajatuksen, että vuoden terapian jälkeen mä en pysty tämän parempaan, että mä oon kyllä aika huono. Hävetti, miten huono mä olen, kun mä en saa itseäni muutettua. Ja nyt vaikka näin hienot suunnitelmat, niin taaskaan mä en saa tätä toteutettua. Et mulla tuli todella paha mieli, paha olo, häpeä siitä mun
huonosta pärjäämisestä, jonka mä sitten koitin niin kuin piilottaa yhä aina vaan sillä, että vitsi, kyllä tää tästä vielä hyväksi muuttuu, kun mä vaan osaan nyt laittaa rajoja ja pitää omaa tilaa ja tehdä eri tavalla ja koitan niin kuin olla reippaampi. Joo, niin reipas sai taas tsemppiä ja uhri sai taas silitystä ja suorittaja lähti suorittamaan. Niin ei puhumalla tunteista, kirjoittamalla tunteita ja luomalla toimintasuunnitelmaa, niin en mä taaskaan päässyt yhtään eteenpäin sillä. Ja sen jälkeen on tapahtunut aika paljon, mutta joo, se oli semmoinen ihan tärkeä vaihe.